Mitä sulla siinä on? Kyllä Alfredo, sulla on valotusta päällä. Valoitko tarkoituksella? En. Onko nyt? Meillä täällä ruoka kiehuu. Loppuu kädet kesken. Kuvaaminen on paljon tärkeämpää. On. On. Me ilmaisen viinin maistelu. Kerro siitä tästä Ilmaisen viinistä. viinin. Käyttiin tänään Margaret Riverillä vähän. Onko se valotus nyt vain pellinen? Miten Onko se niin? nollassa? No on se hyvä. Höpöttää valotuksista. Käyttiin, aamulla lähdettiin leiriltä alueelta, kysyttiin, että missä kannattaa käydä ja nainen antoi meille viinikupongin. Mentiin maistelemaan erilaisia viinejä. Siellä oli kuohuviinejä ja muuta ja Sideways Margaret River. saatiin tommonen Chardonnay, vuoden 2011 Chardonnay. Miten paljon sä haluat semmoisen normaalin viinin? Minä otan normaali viini, niin siihen voit ottaa. Onko tuo normaali? No ihan reilu normaali on, mutta oho, mihin me kuvaa? Täällä on tämmöistä pastaa. No niin, mietin miten paskaa. Se on paskaa. Jari joi sitä tänne, mutta se ei hirveästi tykännyt siitä. 22 taalaa maksaa pullo. Ja sieltä tuli herkullinen kommentti. Hyi vittu mitä paskaa. Paskaa. Ilmasta. Ilmasta ja kallista muuten. Ilmakin se on niin yhtä paskaa kuin normaali laatikkoviini. Laitatko vähän vettä siihen, pistätkö lisää? Tuolta pullosta. Meillä on täällä tämmönen... Nyt minä uskallan mennä tänne. Moduuli. Meillä on moduuli. Vitusti satoo vettä. Mutaa paskaa. Kivaa. Vähän liikaa mies laittoi vettä pastaan. Onneksi meillä on tommonen mies, joka osaa, tai minulla on tommonen mies, joka osaa tehdä tämmösiä hienoja katoksia. Sielläkin tommonen lattialuutun harjan varsi pötköttää siinä kivasti. Pimmeetä täällä on. No, ja hyvää viini. Oi nam nam. Vuosikerta viiniä. Ai vittu, tää on paska. Ihan hyvää se on se vai. On ihan hervetä kurra. Montahan viiniä me tänne maisteltiin. Minä maistelin ainakin varmaan 11 eri viiniä. Me käytiin ainakin 3 eri viinitilalla. Suklaat oli hyviä. Suklaata oli, niitä oli semmosia ihan pikkupapperon pikkusia nappusia. vittu koirasuklaa nappeja. Niin oli. Varmaan koirasuklaata oli. Kiinalaiset veti niitä hyvin paljon. Kumpi on minun? Se missä on enemmän. Se on minun. Ai tässä on enemmän. No, ei kyllä ole. Onko minä on kärin niin hörppy? Ai. Hupsista. Hyvin vittu. Ei voi sanoa, että on maukkaa paskaa. Ihan hyvää se on. Katoppa kun alkaa kirkastumaan. Missä sitten ollaan? Keskellä ei mitään. Siellä on joku backpackerikämpperi. Piti lähteä Margaret Riveltä pois, kun satoi vettä ja täälläkin sattaa vettä. Ja maa ihan löllön. Kengät on ihan paskanut. Onneksi nämä on nämä paskat kengät, jotka pitää taitoksilla olla tältä pohjasta. Niin, ne vähän hinkkaa kantapäätä. Nyt ne vaan painaa kantapäätä. Ei hätää. Ihan väärästi muodostuneet pohjat. Onpa kyllä kiva, että sattiin kyllä teltta pystyyn. Onko muuta kommentoitavaa tästä päivästä? On erinäisiä asioita. Minä voin tästä jatkaa, niin se voit tehdä sitten mihin sä oot luotu. Ei, minä voin näyttää minun pipon. Ostin 3 taalan pipon. Se on ihan vinksalla sulla nyt. Älä piätäskään. Oh. Pipo. Tällaiset pipoot. Ja missä se on tossut? Ne on tuolla. Älä pasko niitä, ne on hyvät tossut. Älä pasko. Ne feikkiukit. Makso 2 taalaa. Mitkä? Onko oma nimi sinne? Feikkiukit. Ugit. Ug. Ai jaa, Homer Simpsonin naaman näköiset tossut. Eikä oo. On. No siihen kartossa. Vitun rumat tossut. Se on katteellinen. Minulla on lämpimät tossut ja minulla on pipo. Ja sillä on kylmä ja märkä koko ajan. Minulla on kuule sadetakki. Niin, jos on hintalappu vielä paikalla, vaikka No me ei tiedä, vaikka myön se eteenpäin, niin uutena. Siinä on 25 vuoden takku. Pituut projektit use 25 years. Rainbird. Rainbird, me haisen nyt. Hyi vittu, en mene tonne. Ai niin se on tuolla kojelauvulla. Jep. Oli niin kakkaanut, kun syy paljeltaan tuossa ajomatkalla, niin jätin sen ihan sitä odotettä voidaan tehdä oikeata ruokkaa. Tämmönen. Joku kansallispuisto on tuossa ihan lomassa. On tätä jotkut joskus tuli ja pitänyt. Nyt sen tuntuu, että vähän hervottaa tätä sadetta. Kyllä vituut. Oi, että se vituutti, kun vettä satoi. Se auto rupesi laahoamaan jostain syystä. Se ei nyt oikein jaksanut, että se vesi sattaisi ajaa. Koko päivästä on vettä. Melkein. Ei ollut Margaret Riverillä mitään nähtävää. Jos se ollut kiva, jos olisi ollut lämmintä ja paistanut aurinko.
Ois varmasti ollut. Ereekö se siellä? Onko puussa? Ereekö se siellä? Tuossa oksassa näet sen. Kookapurra. Koukapurra siellä varmaan on. Älä hävi ennen kuin zoomi kerkivää sinne. Sekö se piti sillä? Kurre. Semmonen iso paska ajo, herranjeesta. Sekö se oli vastauksena nyt? Irmu Ruikuli oli pyllistä repäästä tuohon. Tuommoinen aamulla koki tuolla Camp Kintselillä jonkun pennun ruokia. Se oli aivan paniksessa. Nelissä avattiin, kun olet sun ruokkoa. Suomika ei mennä tulla takas. Mites tien jälkeen syöt se tonnikalla? Sinne läks kookapurra minne liemmäni. Tuohon meni vieresen puun okselle. Herrasini. Mitä sanot? Haluatko tonnikalaa? Kyllä kiitos kultaseni. Sydämestä meillä aina. Kujostuttaa kookapulla. Käypikö sinulle tämmönen Mikä se on se semmonen? onion ja savyrysooli. Siis sanoit, että... En, minä haluan Thai chili, minkä vei äsken tuossa matkalla. Silloin siis syö niitä. Sinä et syö niitä kuitenkaan. Näitä on 2 täällä. Minä sanoin kaupassa, että minä syön niitä yhtä. No oot sä syönyt niitä ikinä nyt? No on maistellut, vaan en tykkää. Olisiko aika maistella ja kokeilla taas uudestaan? Olisiko Ei, koska ne on ihan sivu. maku muuttu? Ne on järskin. Täällä on... Jee, pastaa! Niin sammutan siihen. Taas pastaa. Missä ne on ne meidän... Meillä ei kuule välttämättä oo enää sweet-chili, tiedätkö? No onhan siinä nyt vittu, kun vasta ostettiin lisse. Tarvirla. Ja tänne on hirmu pinoita. Mitäs ne on? Koska ne ei oo sitä sweet-chili, kun tässä on ne Jarin tämmöiset, mitä se ei syö. Se sanoo, että se syö. Syö. Ja aina tuommoinen. Mies kysyy sitä, että No, syöt minä sen syön tonnikallaan. Niin se sanoo, että en syö. Syö. Nyt syön. Ai tommosen. Kiitos. Kyllä syön. Ai tommosen onion savöri. Eikä kun nyt syön tonnikalla. Minä kyllä olisi maistellut tätä kypsää. Sulla on oma harukka tuleessa. Se paskanen harkko. Millä minä tonnikallaan vei tässä matkalla. Tässä käy nähtävästi hakemassa. Sitten. Kerta. On tämmönen haarukka tämä kerta. Jenna puotti tuonne varmaan 2 litraa vettä etujalkatilla. Siellä se lotska. Toivottavasti joku roppo löytyy, mistä se vesi tullut pois. Aivan vahinko oli, eikä tietoa, että miten se pullo on. Aivan vahinko oli, että sinne kaikki nuudit menee. Perkele. Taisi mennä vähän kontin pohjalle osa. No elä nyt valita siinä. Vittu. Joo, mutta minä käyn vähän tässä ruokkailemaan, mukaan sit Jenna se vittu. Syökykkö kävi se kävi se kookapurrakin. Joo. Hyvää yöt. Myös syödä ja maistellaan viintä ja Eiku unille. poltetaan tupakkaa. No se jää. Minun tupakkalakko ei kestänytkään. Mistä on näitä nyt kuluu? Tiedät, vähän nostella. Jes, kiitos. Hei. Heippa. Se on vielä Oh.